Ot mennä. Tervetuloa mukaan uusi studioon täältä Nordicsen Uumenista. Nyt täällä on mun vieraana Samu Haaper, Sunrise Avenue, bändistä. Mä joudun luntaamaan sen tuossa lapusta, koska mä en hirveästi kuuntele teidän musaa. Miksi ihmeessä? En ymmärrä yhtään, mutta tarvittiin nyt tänne saada vähän sellaista rockitähden asennetta, koska nykypäivän SM-liigan tilannehan on se, että tuolla kentällä ei oikein ihan selvästikään uskalleta esiintyä siten, kuin siellä on ehkä joskus uskallettu pelata, niin onko tää vähän munatonta tää meininki sun mielestä nykyään? Sano nyt suoraan. No en mä jos tänään kautta, mun mielestä oli itse asiassa rankkareita myöten siistiä, että Lämsä laittoi noin junnut vetämään niitä. Ja kyllä mun mielestä niin HIFKillä ehkä kirkkainta osasta oli Nykoppi ja Leiska Leinonen. Tosi siistiä, että kundit saa jääaikaa ja muuta. Se nyt on vähän se, että toi kuitenkin tulosurheilu, ettei niin. Siellä voi vetää silleen niin kuin lavalla voi vetää väliin, vaikka sekin on tulosmusisointia. Mutta kuinka paljon sanotaan arvoa sille, että kuitenkin huippu-urheilu nykypäivänä on myös raudan lujaa viihdebisnestä, että missä kohdin menee sen raja sen kliinisen tulosurheilun ja viihteen välillä? No se on vähän semmoinen veteen piirretty viiva, että totta kai sä niinku pääasiassa toivot, kun tänne tulee huivi kaulassa, että se kotijoukkue voittaisi tavalla millä hyvä, se on sitten viihdyttävää tai ei. Ehkä tämmöisestä matsista ei jää ihan niin paskama, kun sun tietysti tulee yksi pointsi, mutta sitten myös, että toi peli oli niin kuin tiukkaa ja jännää ja viihteellistä. Et en mä tiedä, vähän riippuu. Nythän me tarvitsisi ehkä enemmän pisteitä kuin viihdettä IFK-puolella. Narreilla taas ei ole niin viimeisen päälle tai niin tiukkaa niiden pointsien kanssa, mutta ei sitä oikein voi silleen sanoa, että kumpi on tärkeämpää milloinkin. Niin siis Jokerithan haki 0-1 vierasvoiton rankkarilla. Teuvo Terävänen ratkaisi vetämällä ylävilti rystyrankkarin, mutta tämä matsi oli siis etenkin ensimmäisen erän osalta äärimmäisen laadukas. Molemmat joukkueet oli A, valmiita peliin, B, valmiita esiintymään siten, että nyt ei oteta niitä taka-askeleja, vaan lähdetään pelaamaan, taklataan, annetaan, otetaan ja näin poispäin. Niin oliko tässä sun mielestä, sä oot vuodesta 83 asti seurannut IFK:ta, niin oliko tässä sun mielestä sitä oikeaa paikallismatsin mentaliteettiä? Kyllä mun mielestä oli niinku sekä jäällä että sit siellä jää ulkopuolella. Ja sitten muuten mun mielestä tosi hyvää peliä molemmilta, että ei siellä niinku jos katso maalin eteen ihan kummassa päässä tahansa, niin kyllä se reboundi oli tosi vaikea saada hyökkäävän joukkueen ja mun mielestä tosi äijämäistä ja sitten ehkä noin muutama tommonen rysähdys mitä siinä sattui, niin tulee enemmän siitä, että oli vaan niin helvetisti vauhtia, mikä on makeeta, kevät lähestyy ja mun mielestä ihan hyvässä iskussa molemmat, vaikka nyt tänään kääntynyt, että jos on kääntynyt miten päin vaan. Annapa sitten vielä rock'n'roll lausunto siitä, että oliks Järventien taklaus Mooseksen siinä heti alussa, oliks se likainen ja oliks Nordlundin taklaus Peltoseen tässä lopussa, oliks se likainen? Sun mielestä? Mutta nämä IFK-rillit pois. Me istutaan toisessa päässä. Mä en oikein nähnyt sitä Moosekseen osunutta. Toivotaan, että siinä ei ollut mitään. Se Nurlundin homma oli ehkä vähän, mun pitäisi sanoa, että se oli ihan törkeä ja huutaa niin. Kaikkea. Mutta ei siinä niin kuin pelitilanne juttu. Tietysti siitä pitää sitten viheltää se boksi, ainakin kakkonen, jos se niin kuin olkapää tai kyynärpöy päähän osuu. Ja toivottavasti Villellä on, tai todella toivottavasti Villellä on kaikki hyvin. Mutta mun mielestä ei ollut mitään semmoista niin kuin mihin voisi ehkä viitata, niin. Mitä tällä kauden ollaan tapahtunut. Joo, mäkin otan sen verran takaisinpäin mun alustavista kommenteista Twitterissä, että siinä ei ollut sellaista tarkoituksellista ollenkaan. Ei niin, ole niin. Miten se nyt voisi sanoa niin kuin lähtökohtaa siihen taklaukseen, että hei nyt mä laitan jonkun nukkumaan, vaan sinne mentiin sinne kulmaan ja se kävi niin kuin se kävi, mutta kyllä Nordlundin jalat kuitenkin vähän nousee jäästä. Hän on muutenkin niin hän pelaa aina korkealta, hän on 2-metrinen jätkä, niin hänen pitää tietää se, että silloin jää päitä pleksin väliin, olkapäin ja pleksin väliin. Ja se on se, mikä tekee sitten päähän kohdistuneen taklauksen joissain tilanteissa, ei välttämättä just tässä. Mutta katsotaan muuten IFK:n kautta. Sormusella lähdettiin mopolla moottoritielle, homma meni vihkoon, Sormunen heitettiin ulos. Sitten tuli Summanen tilalle. Onko tämä nyt se IFK, mikä on niinku sun ja mikä on se IFK-laisuuden sellainen ydin, että koko ajan voi tapahtua ihan mitä vaan? No onhan se tietysti vähän. Eihän sitä nyt tietysti kukaan varmaan osannut ennakoida, että Petu lähtee tai mä en tiedä miten toimiston puolella asioista tiedetään, mutta ilmeisesti siinä oli jonkun tyyppistä. Ainakin niin kuin siinä alkukesästä tulisi, olisi tullut kiire sitten etsiä jotain niin kuin Rokia tai Summasta tai jotain muuta siihen valmentamaan, mutta en mä tiedä. Tavallaan sitten ajatellaan, että jos olisi mennyt jotenkin toisin, että oltaisiin vaikka runkosarjan nelosena tällä hetkellä ja olisi ehkä ulkomaalaishankintojen kanssa niin kuin osunut asioita paremmin ja muuta ja olisi ollut jätkiä terveenä, niin sehän voisi olla vaan magea juttu, että Soppa on päässyt valmentamaan. Ehkä se niin kuin katsomusta on aina niin helppo sitten tsiigaa sulle, mitä sulla on se kausikortti, mistä sä toki maksat ja sitä kautta seuraavaa. Tähän kysymykseen palataan nimenomaan, että sä oot maksava asiakas IFK-fani. Ootko tyytyväinen siihen tuotteeseen, joka Tom Nyponen on sulle tuonut eteen tällä kaudella? No, mä jotenkin dikkaan kyllä kuitenkin siitä viihteestä ja sitten siellä on hyviä frendejä jopa tuolla kopissa ja muuta. Et mulla on jotenkin niin syvä se
se niinku suhde siihen joukkueeseen. Niinku terveisiä Byrolle, että kyllä mä ostan nämä setit ihan vaikka meitten mestikseen, mutta tota, ettekä varmaan mee. Mutta tota, tietysti ehkä sitä niinku pienessä mielessä paikallistappio-otteluiden jälkeen tuossa syksyllä niin kävi muutaman kerran itselläkin mielessä, että pitäisikö siellä penkin takana joku muu olla ja miksei, mutta kun eihän ne ole aina, ei sulla mitään valmentajia kävele tuossa Nordiksen niin, pihalla, että etuuko se seuraavaksi. Ja... Sama kuin Sivan kassalla, että joku löytyy aina siihen vetämään sitä viivakoodia. Se on aina niin pop-laulaji jo kaupunki täynnä, mutta noin hyviä SM-liigavalmentajia ei ole. Okei, hei, kiitoksia tästä vierailusta. Eli Samu Haaper kävi tällä kertaa U-studion vieraana vähän puhumassa IFK:sta ja miksei myös vähän jokereista. IFK otti kuokkaa 1-0 rankkarin kisassa. Ei se nyt tuli niinku tiukka tappio, tosi lievä. IFK selittelee tällä hetkellä myös tappioitaan parhain päin. Voi hyvälle olla. mutta kuten sanottu, niin tänne studioon sai tulla kukaan vaan. Hienoa, että saatiin Sunrise Avenuesin vähän, saatiin vähän rokkitähteä mukaan lauteelle. Eli kiitoksia käynnistä. Hyvää loppukautta. Ja kiitoksia katsojille siellä kotikatsomoihin. Okei, sama uudestaan, Skarpi oli hukassa ja...